ehkä yksi ääripää esimerkki, se oli infrahanke Kiinassa. Me haluttiin yhdessä yrittäjän kanssa vaikuttaa siihen, että maailman luonnonvarat säilyisivät ja pystyisimme silti auttamaan sitä kaupungistumista, mitä Kiinassa oli silloin päällä ja on edelleen. Eli noin 400 miljoonaa henkilöä siirtyvät kohti suurkaupunkialueita maaseudulta. Silloin pitää rakentaa uusia esikaupunkeja. Ja nykyinen teknologiahan on, ja tapa on se, että rakennetaan betoneista isoja esikaupunkeja, ja se on ilmastolle aika haitallinen tapa. Ja nyt sitten meillä oli hieno idea rakentaa uusimmilla teknologioilla, eli digipuolen teknologioilla, ja uusimmilla niin kuin kaupunkiarkkitehtuurisuunnitelmilla, eli city-aspekteilla, ja vielä sitten ekologisesti. Eli yrityksen nimi oli DigiEco City, ja on edelleen olemassa. Ja me saimme Kiinan valtion kanssa neuvoteltu kaksi isoa maa-aluetta tälle yritykselle, ja lähdimme suunnittelemaan ja toteuttamaan ihan kokonaisia esikaupunkeja. Suunnitteluvaihe meni hyvin, ja siihen meni jo hyvin paljon rahaa, reilusti yli 10 miljoonaa euroa. Toteutusvaihe oli sitten jo astetta hankalempi, koska me oltiin myös raakamaan omistaja Kiinassa, ja meille kuului myös sen omistussuhteen mukainen rahoitusvastuu siitä hankkeen toteuttamisesta. Silloin puhuttiin jo sadoista miljoonista euroista. Ja lähdimme rohkeasti kuitenkin liikkeelle etsimään myös sitä rahoitusta Suomesta. Silloin oli Finnfund olemassa ja Kiina oli vielä kehitysmaa siihen aikaan 2012 niin kuin luokituksissa. Ja Finnfundilla oli mahdollisuus sitten olla mukana tällaisessa projektissa. Ja myös yksityisrahaa etsimme Suomesta ja onnistuimmekin löytämään sijoittajia. No, prosessin aikana sitten kävi ilmi, että Kiinan luokitusta muutettiin, jolloin Finnfundin rahoitus ei enää ollut saatavilla. Ja myös yksityispuolella suomalaiset sijoittajat tietenkin pelkäsivät Kiinan maariskiä ja myös tämän hankkeen valtavaa mitoitusta. Kiinassa taas meillä ei ollut riittävän hyviä suhteita, ja näin ollen kyllä hanke kaatui sitten lopulta siihen, että me emme saaneet sitä rahakasaa, mitä siihen toteutusvaiheeseen oltaisiin tarvittu. Mutta onnistuimme saamaan aikaiseksi erittäin hyviä suunnitelmia, ja niitä on nyt käytössä Kiinassa paikallisviranomaisilla, ja toivomme, että DigiEco Cityn mahtava missio toteutuu muodossa tai toisessa ja saadaan ekologisempia esikaupunkeja rakennettua myös Kiinaan. Tämä oli hanke, joka kesti aika monta vuotta, ja täytyy sanoa, että ihan siitä rohkeammasta päästä myös, missä olemme olleet mukana.